No niin, OpenCamera on päivittynyt 9 gigan tiedostorajoituksella. Aivan mahtava juttu niille, jotka tallentaa videonsa Google Photosiin suoraan siis puhelimesta. Koska Google Photosissa, eli Google Kuvissa, on 10 gigatavun tiedostorajoitus. Eli jos sen tiedoston koko on yli 10 gigatavua, niin se ei sinne uppaannu automaattisesti eikä edes manuaalisesti. Jotenka aivan mahtava juttu, että Open Camerassa nyt vihdoin on tuki tälle automaattiselle uppaamiselle periaatteessa. Eli jos sulla on Google Photos puhelimessa ja sä oot tallentanut videon Open Cameralla, joka on todella todella pitkä, ja se vie sen 9 gigatavua, niin Open Camera sulkee, tai siis lakkauttaa, no voisiko sen sanoa paremminkin, stoppaa videon tallentamisen, aloittaa uuden tiedoston, sit, jos olet niin määritellyasetuksissa, eli se aloittaa uuden kuvaamisen sit heti siihen perään, saumattomasti periaatteessa. Ja sitten siellä on se 9 gigatavun tiedosto, ja se rupeaa sitten puhelimesta uppautumaan automaattisesti Google Photosiin, jos sulla se sovellus on asennettuna puhelimessa, ja melko varmasti on. Jotenka, nyt meillä on kuitenkin ongelmia vielä. Open Camera ei vieläkään, koska, no mulla on oikeastaan tämä on OnePlus-ongelma. Mullahan on nyt OnePlus 6T ja mulla on myös OnePlus 3. Ja vieläkään Open Camera ei ole saanut oikeuksia näiden puhelinten kameroihin tai kamera-ajureihin tai apeihin. Se ei pysty tallentamaan 60 freimiä sekunnissa, mutta se pystyy esimerkiksi tähän OnePlus 6T:ssä, niin se pystyy tekemään isompi, se pystyy tekemään jopa 4K-resoluutiolla tallennusta, mutta frame rate ikävä kyllä pysyy aina siinä 30 frameissä. Eli ruudun päivitysnopeus, tämä on niin hankalaa, kun mä luen paljon nyt niin kuin asiasta, varsinkin niin englantilaista foorumia ja käydään keskustelua englanniksi, niin nämä suomenkieliset sanat tulee mulle aina vähän myöhemmin sit, mutta kyllä mä yritän muistaa ne sanoa. Mutta anyways, joo, siis jokaisella resoluutiolla, eli tarkkuudella, niin me ollaan maksimissaan 30 freimiä sekunnissa, mikä on ikävä juttu sinänsä, että jos haluaa vähän laadukkaampaa siitä videosta, niin joudutaan nyt sitten kuitenkin tässä 30 maksimissaan olemaan. Se ei ole sinänsä nyt niin iso juttu, varsinkaan tämmöisessä pölöttelyvideossa, mutta jos sä teet vähän enemmän juttuja, missä on liikettä ja sä haluat tarkentaa tiettyihin juttuihin silleen sulavasti, niin se ei nyt sit ole vieläkään mahdollista. Ja tää ongelma on ollut todella todella kauan, mutta kaikki nyt se main pointti oli se, että nyt meillä on se 9 gigatavun tiedostorajoitus mahdollista asettaa tohon noin, että me ei saada liikaa liian vähän, tai siis siellä oli ennen, oliko se nyt 4 gigatavua oli suurin. Ja niitä tiedostoja sitten tuli tosi paljon, ja sitten ne piti editissä se yhdistellä, ja se oli niinku aika raskasta hommaa. No ei oikeasti, mutta vähän ärsytti sitä edittihommaa, mutta nyt pystyy niinku pitkän pläjäyksen tekemään videota, ja mä tykkään. Mutta harmittaa tosiaan nyt se, että me ollaan tässä 30 freimin rajoituksen piirissä. Siis jos me kuvataan Open Cameralla. Puhelimen omassa kamerassa on edelleen tietenkin toiminut, että siellä pystyy 4K kuvaamaan myöskin 60 freimillä, mutta ongelma on siinä sitten taas se, että sitä pystyy tekemään maksimissaan 5 minuuttia. Se tekee sen 4 gigan tiedoston. Se ei niinku. Ensinnäkin se, että se ei rupea tekemään automaattisesti uutta videoa, mikä on Open Cameran yksi hienoin pointti, niin se ei kannata, kun jos mä teen vähän pidempään videon, niin sit mun pitäisi muistaa aina katsoa koko ajan sitä, että missä me mennään. Open Camerassa hienoja ominaisuuksia myös se, että sä pystyt näkemään sen, että missä sun volume, eli äänen voimakkuus menee. Sä näet sen, tuossa on tommonen pieni tommonen merkintäalue, jossa sä näet ton volumemeterin, eli äänimittari niin sanotusti. Mut joo, tällainen juttu olisi nyt, siis tämäkin video, mitä mä nyt teen, niin on testi, koska mä yritän nyt katsoa, että voisi mä etukameralla näyttää edes Full HD-tasolla, pystyisikö se sinne sanomaan sen 60 freimiä. Mutta epäilys on, että ei. Katsotaan, mitä tapahtuu. Tutustukaa Open Cameraan muutenkin. Ihan kaikissa teidän
puhelinmalleissa. Tämä on ainakin nyt OnePlusan yksilöllinen virhe. Mä en ole nyt Samsungia kokeillut, mutta kummassakaan OnePlusassa me ei saada vielä 60 freimiä päälle. Ja se on ärsyttävä piirre. Mutta bitrateä pystyy nostamaan. Et se silloin, kun jos sä kuvaat tuolla HV-killäks se nyt on, niin kodekilla, niin, tai tallennat, niin, silloin pystyy bitrateä muuttaa hyvinkin paljon. Mutta jos sä sitten kuvaat defaultilla H264, niin bitrate pysyy siinä noin 40 megassa. Nyt mä yritän tehdä 100 megaa, että mä saan edes jollakin tavalla tästä niin kuin siedettävän näköisen, ettei ole niin paljon sitä pikselimössöä siellä, koska bitrate vaikuttaa nimenomaan siihen, että miten paljon sitä häiriötä tavallaan tulee, miten tarkasti tai ei tarkasti, eli kuinka pehmeästi pikselit tässä videolla on, niin sillä pystyy siihen vaikuttaa jonkun verran, tai siis aika paljon. Se on oikeastaan ainut keino, millä siihen vaikutetaan, muuta kuin sit valoisuutta lisätään. Mutta tämmöisiä juttuja nyt on. Tutustukaa Open kameraa. Kertokaa muuten, hei, teidän puhelinmalli ja pystyykö tallentaa 60 freimillä. Olisi mahtava kuulla. Tämä on hyvin tärkeää myöskin Open kameran kehittäjälle. Eli mä voin sitten viedä ne asiat sinne eteenpäin. Mutta kertokaa ihmeessä, tehkää pieni testi. Että pystyykö kamera 2-apilla esimerkiksi tallentamaan videota 60 vai ei, ja pystyykö ilman sitä ja näin. Tämmöisiä tietoja nyt kaivataan. Me pystytään vähän isompi paketti pistää sitten sinne OnePlusankin puolelle, koska heille tästä on kerrottu jo aikoja sitten. Ja siellä kehittäjät tietää tämän ongelman. Mutta toistaiseksi niin muutosta ei ole tullut. Mulla on tässä OnePlus 6T:ssä nyt on viimeisin beta, eli kaikista viimeisin julkinen bitti, mitä on puhelimeen saatavilla ja virallinen, niin siinäkään ei ole vielä mahdollista ulkoisten kamerasovellusten käsitellä framerateä. Tämmöinen juttu meillä nyt on vastassa, ja me haluttaisiin tietenkin siihen muutos. Me käyttäjät, että myöskin sitten Open kameran kehittäjä. Ja siitä hyötyy sitten kaikki kamerasovellukset, ettei vaan Open kamerat, jos tämä saadaan auki. Sen verran ne voisi raottaa sitä apia siellä OnePlusalla, ja miksei myös sitten muillakin puhelinvalmistajilla, että ulkoiset kamerasovellukset, kaikki ulkoiset kamerasovellukset pystyy sitten hyödyntämään 60 freimiä. Mikään kamerasovellus ei pysty tällä hetkellä muuta kuin Open kameran oma, ei kun anteeksi, OnePlusan oma kamera sovellus pystyy vaan hyödyntämään sitä. Niin joku tämmöinen ongelma tässä nyt on, ja sitä on vaikea vielä keksiä, että miksi OnePlus ei ole kiinnostunut avaamaan. Vai onko se nyt vaan, että siitä ei pidetä tarpeeksi meteliä. Mutta ehkä me saadaan nyt jonkunnäköistä meteliä. En tiedä nyt, tuleeko pelkästään tämän mun videon perusteella, tuskin, mutta siis tuolla nyt jengi yrittää ihan tosissaan saada ne pääkehittäjät siellä OnePlusallakin kuuntelemaan tätä issueta. Mutta joo, nyt minä lopetan tämän videoimisen täältä tähän.